Asiakohta 7, josta päätösehdotus sivulla 133. Avataan keskustelu. Valtuutettu Huttu-Hiltunen. Puheenjohtaja, hyvät valtuuston jäsenet. Oulun seutu yrityspalvelukeskus teki aikoinaan hyvää työtä ja ei ainoastaan tässä Oulun kaupungissa, vaan nimenomaan näissä Oulun ympäristökunnissa ja muissakin kuin Oulun seudun kunnissa. Ja siitä kiitos, ja heidän henkilöstöhän siirtyy tänne Business Ouluun sitten myötä, ja erinomaista asiantuntemusta ovat ja palvelua tuoneet sinne Business Ouluunkin. Mutta niin, kysyisinkin tätä, vaikka täällä sanotaankin, että nämä ylijäämät, mitä tässä kolmena edellisenä vuonna on palautettu kunnille asukaslukuun suhteessa takaisin, mutta että minun mielestä kuitenkin nämä ylijäämät on kohtuuttoman suuria, että mistä nämä nyt on näin tässä mittakaavassa olevat ylijäämät syntyneet. Kaupunginjohtaja. Joo, aivan tietysti hyvä havainto. Tosiasiahan oli, että yrityspalvelukeskuksen parin viimeisen vuoden aikana, niin tavallaan kun oltiin bisnesoulua rakentamassa ja oltiin tätä, niin siellä enää se vauhti ollut ehkä niin kuin kaikkein paras mahdollinen. Meillä jäi näitä hankkeita ja toimintoja toteuttamatta. Ja tässä mielessä sitten, kun sinne olisi voitu palauttaa edellisenä vuonna tietty summa, niin silloin sitten yhdessä näiden kuntien kanssa linjattiin, että pidetään se siellä. Me olisi voitu aikaisempana vuonna palauttaa puolet tästä summasta. Ja se jäi sinne roikkumaan, että kun tämä loppuu, niin sitten kerralla palautetaan. Keskustelu on päättynyt. Päätösehdotus hyväksytty.